Ai ai! Hyvää huomenta! Oikein! Hyvää huomenta, hei! Turotti tänne, tule! Hyppä tänne näin, tule! Huomenta! Huomenta! Oi rontti! Sut pitäis kuulemma kouluttaa! Vittu, mitä akkoja! Tänään kuunnellaan kuulkaa Pottukoiran lähetystä. Suoraan Savon sydämestä. Taitaa olla muuten aika saatanan pakkanen panee Savon sydän tällä hetkellä, mutta toivottavasti ei mene AMD:t vittu jäähän, saatana. Ihan mielenkiinnolla oottelen, että minkälaista hetulaa heittää Pottukoira. Kyllähän se varmaan heittää. Onhan se videos ainakin aikamoista häröilyä, jos suoraan sanottuna sanoa, mutta niinhän se pitää vittu ollakin. Keuhkot tulloo pihalle. Ai ai. Mikähän se oli? Pottu listentumaan reidio, jotainhan se oli. Kai siitä löytyy nyt kohta linkkejä jostain, että mä sen suosikkeihin jo limpasin sen osoitteen, että sieltä pitäisi ruveta kuulua. Minkälaista staffia sieltä ihan oikeasti tulee? Toi on kyllä paha, toi Skype-objekti. Sieltä varmaan kuule tulee jonnet soittelee ja tappi pystyssä ne soittelee siellä. Mut se on hieno homma. Rantti, kinkkua, makkaraa. Häh? Olisiko se makkara hyvää? Olisiko se makkara hyvää? Kattokaa nyt, kun se ei ole koskaan saanut mitään. Toi on aina joutunut olemaan närissä. Kattokaa näitä silmiä. Kattokaa ihan oikeasti. Siis en ole koskaan saanut yhtään vittu mitään. Mutta on harmaata tullut sinne, saatana on. Siinä on se muuten se pohjaton kuilu. Sinne, tänne menee, saatana. Sinne menee. Sinne on mennyt muuten ihan vitusti tavaraa. Sinne on mennyt joulukinkkukin, saatana. Tai kun sinä et rosvonnut, edellinen rospos, perkele. Edellinen rospos joulukinkku, mutta on tääkin vienyt kyllä kaiken näköistä kivaa tosta pöydältä. Kuten meidän munkit, kun Eero yritti tulla käymään meillä, tai eihän se yrittänyt, vaan se tuli, niin tämä oli vienyt, saatana, meidän kinkut. Kohta alkaa tuolla Haarikassa bileet, saatana. Bileet, siellä on tota, saa nähdä miten pitkään ne jaksaa siellä bilettää. Miten pitkään ne jaksaa bilettää, mutta minä täällä nyt sitten suunnittelen elämää suurempia asioita. Heippa kaikki!